No niin, Tatu, minkälaiset fiilikset pelin jälkeen nyt te 2-2 päättyi ottelu ja mikä on oma ajatus pelin kulusta tänään? Vähän kaksijakoiset fiilikset, että vieras piste on sinällään ihan ok, mutta ei me oikeastaan omaa peliä saatu niin hyvin käytiin ja sillä tavalla, miten me haluttiin, että siinä pikkusen jäi hampaankoloonkin, mutta piste kuitenkin vieraista on ihan ok tulos. Sanoisitko, että te ette saanut teidän omaa peliä kuntoon, minkälaista peliä teillä on yleensä tapana sitten pelata? No, meillä oli tarkoitus vähän enemmän pitää siellä palloa siellä alakerrassa ja koittaa vähän kierrättää ja vaihtaa puoliaan ja sillä lailla päästä aukomaan niitä tiloja sieltä GPK:n puolelta, mutta sitä ei oikein saatu käyntiin sitten missään vaiheessa kunnolla. Että välillä semmoisia hyviä hetkiä, mutta ei oikein kuitenkaan. Mitä sanot sitten vastustajasta, kotijoukkueesta, GBK:sta, minkälainen vastus oli tänään? Se oli kova vastus, niin kuin tiettiinkin, että vaikka ei vielä pisteitä ollut, niin tiettiin, että nälkäisenä lähtee GBK niitä hakemaan. Ja kotipelit on aina kovia ja sieltähän tuli kovaa prässiä välillä ylöspäin ja nopea hyökkäjä, niin meidän toppareille oli kova vastus tänään. Kyllä, mutta ei mitään, kiitoksia. Kiitos. Sitten Lelolle. Varmaan päällimmäisenä ajatuksena on ehkä jonkunlainen pettymys. Pistetili avattu, mutta minkälaisia ajatuksia sieltä maalivahin näkökulmasta tämän päivän pelistä? Joo, no nyt näin 10 minuuttia pelin jälkeen, niin kyllähän tämä tappelta tuntuu vielä. Että. Mutta se on futista. Se on välillä tämmöistä, välillä pallo pomppii meille, välillä vastustajalle. Nyt ei tehty vaan paikoista maaleja, että kyllä me saadaan peiliin katsoa itseämme tänään, että miksi tulos on 2-2. Ei meillä periaatteessa mitään hätää tuossa ollut missään vaiheessa peliä, että kun oltaisiin vaan tapettu se peli, joko siellä ekalla tai tokalla puolella heti, niin se ei olisi haitannut, vaikka vastusta olisi tehnyt sitten sen 2 maalia, mutta ei vaan saatu paikoista sisään, niin nyt joutuu reineistä ruveta oikeasti laittaa palloja maaliin. Kyllä rupeaa sitten pelissäkin uppoamaan. Mitä sanot omasta pelistä? Oot ollut jonkun aikaa pois. Miltä se tuntui olla siellä tolppien välissä? Oliko luontevaa vai miltä se tuntui? No siis totta kai ottanut, kun kuuta nousuvat pääsee pelaamaan. Että on se hirveätä katsoa vierestä, kun jätket pelaa ja itse ei pysty tekemään mitään, mutta on ihan tyytyväinen omaan suoritukseen. Että totta kai haluan vielä parantaa tuosta ja tällä hetkellä meille tehdään tosi kovalla prosentilla maaleja niin kuin paikoista. Että siihen meidän pitää niin kuin yhdessä löytää valmennuksen kanssa ja pelaajien kanssa niin kuin nyt keinot, että miten saataisiin vastustaisi pikkusen huonommille maalintekopaikoille. Mutta kyllä mä oon itse ihan tyytyväinen nyt niin kuin ottaen huomioon olosuhteet. Että. Kyllä. Tässä on sitten vissiin pari viikkoa vielä seuraavaan peliin, että varmaan ennen sitä niin on puolustuskin sitten kunnossa ja ei päästetä liikaa maaleja. Kyllä, se on se tavoite aina tietenkin, että nyt lähdetään reinien kautta rakentamaan. Hyvä, että saadaan nyt tähän tämmöinen tauko, niin saadaan vähän jätkiä toivottavasti mukaan kanssa tuolta lasaretin puolelta nyt, niin helpottaa sitten meitäkin kaperiinkin muutenkin. Hyvä, kiitoksia. Kiitoksia. So, Kaiha, GBK, 2-2 today. How was the feeling from beside the field? How did it look and what's your opinion of the game? Hyvä päivä. Hyvä päivä. Of course that in my opinion was a good game. GBK could win the game, have a lot of opportunities of course. And we win 1 point. This is important for our goal to the season. We have this clear, we want to stay Kakkonen. So we stay with 6 points. With that, how is my team in this moment? Was a good result. We have a lot of injuries. Today he's one player more with injury. I don't know how long time he stay out. We have a lot of players sick. So with these problems, we don't lost yet. So it's a good sign up. But we keep working for we try to get fast our goal. Like playing wise, did your team play as you wanted them to play today, or? Of course, that my team don't play like we normally play. Of course, we have strategy. Sometimes we need to play the game that the game asks for we play,
so it's clear. For example, we know that KBK play long balls, so we know that we cannot do high pressure, and we need to stay in low block, for they don't have so many opportunities to have one against one. This is what we try to do. Of course, that if we do that, this, and if this is good, we have space when we get the ball. But of some details that we cannot do. GBK was good, have success when they play, how they play, how opportunities they create. So congratulations for that. And this is we want to play better. We want to entertain the fans, because I think that this is the most important. Let's see. Okay. Good luck to the rest of the season. Good luck. Thank you. Kiitos. No ja Niklas, två två idag mot Kaiha och från sidan så såg det underhållande ut och det såg annorlunda ut än det var tidigare och på halvlek så var folk där att det här ser trevligt ut och underhållande och på det sättet. Vad säger du så här direkt efter matchen? No, som tränare så är det en plåga egentligen. Att jag tycker synd om spelarna. Att inte få mer ur den här matchen egentligen. För att så som uppträdande på plan, som varje spelare på varje position här idag, så jag kan inte begärna mycket mer än så här. Så här är det positiva vi tar ur det också. Och vi hade igår en väldigt noggrant gjord matchplan för dagen, och egentligen så fokuserar vi oss bara på ett tema idag, för vi hade scoutat det som vi kan åka Jani Haka, och jag skulle säga att vi lyckas ganska bra med vår matchplan. Det enda som saknas är ju att inte vi dödar matchen redan i första halvlek med sex klara chanser i det dessutom. Att vi måste nog som sett de här chanserna, och däremot så får man ju också säga att om man inte gör det själv så gör ju motståndarna en. Jag tycker vi håller dem helt bra bort från boxen egentligen i långa stunder, och vi har väldigt hög procent i sina avslut idag. Så det är en märklig känsla. Man är både besviken, glad för poängen, glad för spelet och så vidare. Kanske det positiva tar över i alla fall. Nu har vi också spelare som har kommit från skadorna tillbaka, och tycker du det märktes idag? Ja, nu tycker jag hej egentligen, men nu hade ju Temen då bort på grund av sjukdom i helgen, så man blir alltid lite så det att man får rotera på något sätt och vis. Jag tycker vi börjar ha ett alternativ framåt i spelet, men nu har vi då kanske inte så stor rotation i backlinjen, och här blir det lite pajkas hela tiden, och man ser ju också att vissa spelare inte riktigt bekvämt att vara där egentligen, även om inte jag tycker att det var något fel idag, men man ser att det blir lite spelare på underliga positioner emellanåt. Men viktigt ändå med poäng. Nu har vi öppnat poängkontot och det här. Två veckor till nästa match. Vad är tanken nu under de här två kommande veckorna? Ja, först och främst så kommer vi ju till förstås att vi får träna ordentligt igen. Vi har var tredje matchen på 9 dagar som vi hade, så är ju egentligen bara återhämtande. Man ser också att det är lite slitsamt på spelarna idag. Så vi ska först och främst se till att vi är fresh till nästa match. Sen ska vi också se till att vi försöker ta poäng från Jyväskylä. Men som sagt, ändå i positiva noter, och som sagt, publiken och åskådarna tyckte att det här var trevligt och steg framåt, och spelet har utvecklats och på det sättet positivt. Ja, jag blir inte orolig. Jag är helt säker på att jag kommer att ta poängen. Ja. Mera poäng. Bra, tack.